Hei vaan kaikki! Ajattelin, että jatketaan tätä Horns of Fearia, katsotaan jos päästäis tässä pelissä johonkin. Jos mä kuulostan siltä, että mulla on low energy, niin se johtuu siitä, että mulla on low energy. Mä heräsin tänään jo ennen kuulta aamulla, koska mä menin 10:00 illalla nukkumaan, ja nyt mun kroppa on ihan sekaisin, että mitä sä oikein teet? Niin kun, oot sä nukkunut vai et? Ja mäkin oon silleen, että en mä oikein tiedä. Mä kävin lenkillä tänään, kävin mummilla. Mä söin, pelasin Danganronpaa Vitalla, ja nukuin vähän sen, mä vaan nukahin yhtäkkiä, ja en mä tiedä miten mä teen. Mä mietin, että ehkä mä piristyn, jos mä pelaan vähän kauhupelejä. Aivan, mä en seivannu. Mä en päässyt seivaamaan, koska se ihme... mitäs meillä on inventaarius? Ollaanko me viety ne tekarit sille äijälle jo? Koska tässä ei oo mitään autoseivisysteemiä, tässä pitää seivata tietyissä paikoissa. Onks se yksi? Okei, ei screamereet tässä, okei, hyvä. Joo, se on koettu jo kerran. Sitten joo, teki, että ette tee mitään. Saatana Mona Lisa hyppii silmille siitä vaan niinku, nee. Haluatko tietää mysteeri mun hymyyn? No sä olet syypää mun hymyyn. Ja sit sen pää vääntyy ja se on spooky. Mä laskin pikkasen pelin volyymiä kans, koska tää vaan tuhos mun korvakäytävät sillä ekalla kerralla, kun mä pelasin tätä peliä. Okei, eli meidän pitää tehdä uudestaan pari juttua. Katsotaan, että mä mitenkään hakemassa ne tekarit. Mä näen tästä tämän Cthulhu-käytävän läpi tälleen kivasti. Terve. Bada bing, bada boom. Mennään tänne, napataan noi tekarit, sitten me nähdään kauhujuttuja. Nasty shit of danger, shit you think. I use this for something. Joo. Ja nyt tulee spooky shenanigans. Spooky. Oh my god. Jonkun jätkän jalka puuttuu ja se vaan makaa tuolla ammeestolla ja ottaa niinku rennosti. Tsekataan, missattiks me täällä jotain. Mä kirjoitin nämä ylös, eli kapteeni on niinku punainen, kala on punainen, botless on sininen tai violetti ja ankkuri on punainen. Varmaan jossain vaiheessa pitää jotain värien kanssa alkaa leikkimään. Henry Fuseli, Macbeth, 1793. Pitäisikö mun kirjata toikin muuten ylös? Punaisella. Katsotaas, punainen. Henry Fuseli. Tämä kuulostaa liian hienolta toi nimi. Macbeth. Ja sitten 1793. Macbeth, onko se niinku taideteos vai... joku säveltäjä vai mikä se on? Mä en oo ihan varma. Katsotaan, kuva koirasta. Cute dog, my father would love a dog. Mhm. Joo, ollaan väsyneitä ja sitten mulla oli ihan samanlainen kikkuhepo. Täällä soi vaan pelottavaa urkumusaa. Sitten meillä on täällä oli jotakin. Täällä oli tää kiva maalaus. Mutta täällä ei muistaakseni esitä. Täällä oli tää radio kyllä, mutta meillä ei ole mitään, mitä me voitaisiin siihen laittaa, joten ei keskitytä siihen. Ja muistaakseni tänne kaappiin tai tännekään ei päässyt. Joo, ei voida mennä kaappiin ja tulla sieltä ulos. Alrighty then! No, ennen kuin käydään viemässä ne tekarit sille äijälle, niin mehän ei tsekattu sitä huonetta, missä toi, siellä oli se Pennywise, se pelle. Niin mennään katsomaan se mesta ensin, ellei se sekopää ilmesty sitten sinnekin. Mä voisin tässä lyö vaan saveen tähän samalla, ei tässä mitään rajoitettuja savejä on, niin tossa vaan kivasti. Laitetaan save, niin jos me yhtäkkiä kuollakin tänne, niin meidän ei tarvi uusia mitään. No niin, pelle varmaan hyppää silmille siitä sitten saman tiedeksi. Nothing of interest, nothing unusual here. It's a model of a cheerful clown. Man, I hate clowns. Okei. Okay. Aha. Jossakin rysähti. Joku kuuluu tommonen royalty free sound effect, että joku rysähtää. They appear to be fans of the painter Francisco de Goya and his black paintings in particular. Oh, mä muistan ton kuvan. Joo, hyi. Mitäs helkkaria? Somebody's added elements to this Fuseli, Henry Fuseli. No hitto, no sehän on... Noni. Okei, jos ota, se on siis maalaaja, joo. Something's missing. Pitääks mun... Hetkinen, mitkä siitä puuttuu? Pitääks mun lisätä siihen jotain vai... Eiku hetkinen. Ootas nytte.
Ai hitto, pitääköhän mun viitata tätäkin sitten niihin muihin juttuihin, mitä mä oon nähnyt, kun tiedät, se oli ne F-t ja O-t ja Q-t ja Z-t. Ja sitten 1793, merkkaa kohan se jotain. Että 17. Ei, tässä on 7 tässä maalauksessa. No ainakaan sillä luvulla sillä ei ole mitään tekemistä sitten minkään kanssa. Mitäs täällä on? Nothing of interest. Nothing unusual here. Mhm. Ovi. Oho. Okei. Okay. Toi pelle näyttää siltä, että se on niinku jo oottaa, että se pääsee tunkemaan muuhun jotain. Minotaur Project. Soon they will be legion. They will spread chaos. The state must not survive. End the corruption and lies now. Minotaur Project. The note comes with a small key. Small key? Lukeeko siinä mitä? Se on 8-avain. Ja se näyttäisi olevan tommonen, millä sä esim. Musiikkirasiaa tai jotakin käännät. Wind up key. Some ordinary bags of potatoes. Okei, mikäs mies? Cheerful clown. Okei. Looks to be some kind of mechanism, but it needs batteries to work. Mitä? Ai nää vauvojen päät on mekanismi, niinkö? Okei, no give me that ass. Mikä tää on? Näistä ei edes sano mitään. Nää on, niinku, se on sanaton, kun se näkee tollaista. Tässä meillä on... The statue has a slight look of despair. Mut mä en voi ottaa sitä mukaan, tai mitä? Okei. No, me saatiin avain, se on jonkinlainen... Okei. Älkää enää ikinä tehkö noin. Vittu sentää, hyi helvetti. Perkele mä sanon. Yhtäkkiä silmät kurkistaa syvimmistä syövereistä lattialautojen alta. Ei näin. Hyvä. No niin, meillä on nyt avain. Me voidaan tehdä sillä jotain, mutta mitä? Täällähän meillä oli... Joo, meillä oli tämä karkoilimesta. Tiedätkö, jos sillä lapulla tuolla vasemmassa huoneessa on jotain tekemistä tämän kanssa ja sitten noi kirjaimet sun muut, niin... Mun pitää varmaan ottaa ihan valokuva sitä siitä ihme paperista, että mä näen ne asennot suoraan. Täällä ei ollut mitään, joo. Alrighty then. No tällä hetkellä ainoa juttu, mitä me oikeastaan voidaan tehdä, on se, että me mennään sinne kellariin ja siellä sitten tota, niin se tyyppi, millä on metallisen paperilennokin näköinen ase, lyö meidän naaman halki. Itse asiassa tähän puhuu jostakin butcherista. Meinaiskohan se sitä? Hei muuten, mä mietin kans, että jos mä otan... Kato, kun tää help-juttu sanoo. Putting all the pieces in the correct order won't unlock any mechanism, but it will come in handy for another puzzle. Mietin, että onkohan siis näillä joku numeraalinen merkitys. Et mun mielestä tämä on se oikea järjestys. Niin meinaako se sitä, että näillä olisi myöskin numerot näillä kuvilla? Että tämä olisi niinku ykkönen. Te ette muuten taaskaan nää mun kursoria, mä unohdin laittaa sen päälle, sori. Mutta että tämä tyhjä lehmä on 1, toinen kuva on 2. No kuvat tuossa vasemmassa yläkulmassa, jos ne merkkaisi jotain. Joten mä aion kirjoittaa senkin ylös. Ihan vaan, että mä sitten, jos tulee joku tämmönen kohta, missä mä näen noita symboleita ja siinä on numeroita, niin mä pystyn sitten yhdistämään ne. No niin, mä merkkasin ne nytte ylös. Tässä pitää tyyliin merkata kaikki ylös, mitä suinkin vaan näkee. Söpö säästöpossu tyttönen. Osaiskohan tää muuten kertoa meille mitään I have to give her the wooden... Okei, sille ei nähtävästi voi edes puhua nytte. Okei, Joo. Tätä käytävää mä vihaan, mä inhoon tätä käytävää. Toi Mona Lisa on ihan täys lutka, mä vihaan sitä. Se oli Salee se, kuka kurkisti sieltä. Onks tähän ilmestynyt mitään uutta? Mulla on XIV. Ötökkä käveli mun kädellä. Voi hitto, meni se saada sydäriin just. Onhan mä varmasti merkannut nää oikein. Joo, kyllä mä oon. Pitää erottaa noin kaksi pois. Tää mun muistivihko alkaa olla aika sekalainen. Tai toi yksi sivu siinä. Moro äijä. Eiku niin, sä oot vieläkin vaan... Mulla ei oo hampaita, vittu. Siinä. Nyt se on happy as fuck, boy. Se on niinku hell yeah. Anna mennä syömään vähän. Spaghetti and meatballs. Disgusting. Toni, mä saan mennä tänne. Oh hell yeah. Okei, tsekataan. Nothing of interest here. Tsekataan vaan, että...
en mitään muuta esinettä, missä tuossa on viinipullo. Vedä pää täyteen, poika tai mies, vanhus. Okei. Se ei edes niinku kädellä voinut yrittää sen, vaan piti tuhota sen oven olemassaolo saman tien. No niin, katsotaan nyt, miten me selvitään tästä tyypistä. Hello. Kato, se näyttää ihan paperilennokelta, mikä sieltä on. Okei. Aha, siinä tulee inputit. Okei, joo, ja se vanhus tuli vasta. Kato, mä nimittäin, kun mä viime kerralla kuvasin, ja tää peli, kato, jos klikkas exit tai jotain, niin se saman tien jatkuu tosta. Kokeilin pari kertaa uudestaan, ja peli ei siltikään... Mä en nähnyt tuota inputtia silloin. Mä katsoin nopeasti video, missä joku sitten selvisi tästä, niin sit mä huomasin, että siihen pitäisi tulla inputtia, ja tossakin se just ja just tuli siihen. Eli quick time eventtiä toisin sanoen. What the hell? Okei, se vanhus tuli vaan nukkuu tänne. The old man. He's sleeping peacefully. No mikäs siinä? No mulla on nyt se lehmys. Ja tässä siis on jonkinlainen mekaniikka mennä mestojen alle piiloon. Se vanhus varmaan tosin olisi blokannut meidän tien, jos me oltaisiin yritetty päästä tosta karkuun sitä, mutta toi pitää pitää mielessä sitten tulevaisuudessa. Tosin nyt mua alkaa taas kuumottaa, koska nyt mä en tiedä taas mitä tapahtuu. Niin kuin ehkä se, loistavaa, että jahtaako se toi paperilennokki kosta ja meitä koko ajan, juokseeko se nyt tästä taas? Okei. Okay. Enteriä. No niin, just. Okei, okay, hyvä. Onneksi kello on 4 päivällä, niin. Mitä? Okei. Okay. Wow! No, lähdetään helvettiin sitten. Mä en edes ohjaa tätä tällä hetkellä. No, älä nyt vittu sitä pöytää riko, kusipää. No, voiko mä seivaa? Syöks tää seivikone mut nytte? Toivottavasti ei. Okei, mä seivan nyt eri kohtaa ihan vaan, jos mä oon ryssinyt tai jotenkin. Toi tyyppi on asshole. Various books, but nothing useful. Et voi mennä sen taakse piiloon esim. Tai jotain sellaista. Nothing unusual here. No, jos mä menen nyt tonne, niin... Niinku, delaanks mä? Ai. Halo? Where am I building? Okei. Okay. Että miksi nämä taulut on taas vitulla? Ne oli äsken ihan fine, kun mä juoksin pois täältä. Tuleeko se nyt taas vastaan sitten? Okei. Okay. Mä vihaan fucking kun tää zoomaa tälle. Stop! Where is Ariane? I hope she's safe. I need to find her. Okei. Okay. Mitä se piirsi? Aha, no. Se piirsi just ton otuksen ja joku kiva näköinen koira kattelee sitä. Loistava. Ai hitto, nyt mua ahistaa ihan saatanasti taas. Nyt tässä ruudussa tapahtuu jotain. Joku juoksee tästä tai osuu tohon koukkuun. Toi koukku on ikävä. Okei. Okay. No, Arianen huone saattaa olla jossain täällä. Arianen vaikuttaa vähän semmoiselta goottiselta, niin olisiko se täällä kenties? Ei. Okei. Okay. Hetkinen, wind up key. En oo koskaan kuullut radiosta, mikä olisi niinku, että se pitäisi vetää käyntiin. The batteries inside could be useful. Hetkinen, saiks mä nää viime kerralla? No okei, mulla on ne nyt. Hyvä. Mä tiedän minne vien noin. Noin vie sinne. Mitä vittu? System crashed, kun... Mitä? Häh? Mit? What the fuck? Okei? Okay? Could this be from one of those pills I took earlier? Onko sitten pillerin sivuvaikutus se, että sulla kuuluu Windowsin error-ääni päässä ja se on niinku sun systeemi vaan restarttaa sitten? Niinkö? Hito tekis mieli vetää nää kuulokkeet pois päästä, kun mä tiedän, että kohta jotain pahaa tapahtuu. Jos mä pienet tälleen puoliksi päässä, niin ehkä se niinku seuraava screameri... Avenge me! No mutta mikä ettei? Ai vittu. Mua stressaa homona, kun mä pelaan tätä peliä. Mä puhun ihan vain siksi, että mua ei pelottais niin vitun paljon. Ai saatana, älä vittu. Mä hikoilen ihan
Ja nyt tää ei oo sen kuumuuden takia, mulla on tuuletin pöhöttämässä koko ajan mua päin. Mä hikoilen vaan siksi, kun mua pelottaa niin vitusti. Vittu tän pelin kanssa, perkele! Hei Mikko, te pelaatte peliä jo pari tuntia vaan. Ois hieno nähdä pelailu tästä. En sano teille. Puhun eräälle tyypille, joka ehotti tätä fucking peliä mulle. No niin, mennään tänne yläkertaan. Hei Pennywise, mikä meno? Lähet sä mun kanssa tsekkaamaan, mitä tuolla vauvan päähuoneessa tapahtuu? Tuu messiin vaan! Screamer, sä juokset mun perään ja niin edespäin. Okei. No niin, kusipää. Mä tietoi tekee jossain vaiheessa jotain. Hei silmät. Ihme, että mä en pudonnut tosta tai jotain. No niin. Looks to be some kind of mechanism, it needs to be batteries. Miten niin on mekanismi? No fucking... No ne on oletettavasti siis nukkeja, mutta kuitenkin. Noni, nyt se toimii. Pitääks mun... miksi? Okei. Okay. Xi, elikkä 13. Okei, okay. Noni. Kato, niillä on joku merkitys. Okei. Okay. Eli... 13. Eli... Sillä on toi squiggly-juttu olisi niinku M, ja toi kolmio on V, mutta mä en niitä symboleita tässä näe. Hetkinen. Okei, kunhan nää nyt ei hyppi silmille tästä. Me voidaan ehkä funtsia tää. Okei, eli. Tossa meidän alla on 13, mikä merkkaisi, että se on tosta alemmasta kirjajutusta sivu 13. Tällä sivulla 13 mulla on merkattuna, että IKLMNOVQRSTUV, että toi squiggly line, eli sorry, te ette nyt näe sitä, mutta se nuijapään näköinen juttu, että se olisi M. Ja tossa jutussa, niin squiggly line oli kolmantena, eli laitanko mä tähän kolmanteen päähän M:n. Näin. Mut sit mun pitäis keksii se merkitys näille kaikille muille. Tää kuulostaa siltä, että mun pitää lähteä sinne ja yrittää funtsii näitten muitten symbolien merkitys. Mut mä oon aika varma, että toi kolmas pää ois siis M. Mulla ei muuta nyt ole. Koska meillä ei anneta mitään muita symboleja tällä hetkellä. Vaihtuuko näitten... Okei, ei, ne ei auu silmiä erikseen tai mitään. Tämähän onkin. Mut, elikkä ratkaisut löytyy näistä. Me pitää vaan saada ne kirjaimet, mitkä niihin sopii. Okei. Lähdetään käymään uudestaan siellä kirjan luona. Koska mulla on annettu suoraan se sivulla 13, ne sanoo, että se nuijapää on M. Ja nähtävästi meidän pitää decipheraa toiselle sivulla 13, koska siinä oli se XIII. Ja toi oli se karkoilijuttu, ei kosketa siihen vielä. Mutta toi suoraan antoi hinttinä, että ratkaisut löytyy näistä. Okei, ei yllätyksiä. Vittu tää matka on niin helvetin pitkä. Mitäs tää sanoo näistä muuten? For some reason the lovely Mona Lisa making me a little nervous. Ei varmaan se, että se on ylösalaisin, niin teidän, että niinku vaikuta asia. No niin, kattokas. Mennään sivulle 13, mikä on tämä. Niin tossa se nuijapää on M. A, B, C, D, E, F, G, H, J, K, L, M, N, O, P, G, R, S, T, U, V. Nää menee täysin aakkosjärjestyksessä. Okei. Okay. Joo. Eli katsotaan, jos toi on, että kolmas pää on M, ja sitten se siinä härkää synnytysjutussa kakkoskuva oli apila, niin kuin toi tossa. Se minä, että se olisi hojiko L, M, N, O, P, se olisi P, toi olisi G tuossa sen vieressä. Joo, kyllä. Ja sitten toi on V. Mutta, ei, ja viimeinen sitten siinä härkäkuvassa on toi tommonen niinku, toi on siitä kaunotarja hirviöstä se semmonen pölyhuisku, mikä tanssii, mutta sillä ei ole päätä. Elikkä,
niinku joko LMNOPGU. Ei hitto, onks mä... GURS. Elikkä se olis S. Elikkä GUPMS. Käy vielä kerran läpi tän. Hojiko LMNOPGURS. Joo. Okei. No nyt meillä on se, meillä on 4 kirjainta, mitä käyttää. Oh, vitu nötökkä, me helvettiin siitä. Mutta mä uskallan tässä vaiheessa varmaan ottaa vähän kahvia. Mm. Ehkä tässä toimii nämä encounterit näiden jahtajien tai ton jahtaajan kanssa silleen, että se tulee vaan tietyissä paikoissa, että se ei voi tyyliin free roamaa täällä tai mitä. Tosin ihme, että se ei juossu mun perää tossa. Tosi outo. Moro! Mitä Pennywise? Mä vielä ootan, että se joku päivä hyppää mun kimppu tai kaatuu mun niskaa tai tekee jotain ikävää. No niin. Katotaas. Okei, se pysyy se M siinä. Elikkä se olisi QPMS. Älkää vittuu pitäkö meteliä. No hei, mä en oo ihan tyhmä. Mä peräti selvitin sen. Ja nähtävästi olin käsit... Oh, hei Pelle, älä syö mun päätä, okei? Okay? Nähtävästi olin käsitellyt oikein sitten sen koko härkäsynnytys skenaarion. Hei Pennywise, asu kaverisi... Äs! Kusipää, vittu! Syöks sä mut, jos mä puhun? Couldn't you shut it? Joo, asshole. Saakeli, mä tunnen jo kuinka mun niinku nahka haluais vaan hypätä pois mun kropan päältä ja mennä sänkyy piilo. Okei, vois alkaa vaan rotateen noita seivejä varmuuden vuoksi. En tiedä, onko tässä pelissä chanssiä niinku ryssiä tilannetta kokonaan. Vielä ei olla 1,5 tuntia asti päästy, joten mä vielä menen vähän aikaa eteenpäin. Mutta mitä helvettiä mä sain? Tämä on... Se on nainen, millä on vaaka. Ollaanko me nähty joku... Hei, mä tiedän, minne tuon voi laittaa. Sinne Cthulhu-käytävää. Kyllä. Siinä on nimittäin semmonen litteä slotti, mihin sen pystyy laittamaan. Ja mä nyt totisesti taas, niinku taas vaihteeksi toivon, että mikään ei hyppää silmille, kun me on täällä. Jo toikin putsle äsken yritti niinku silleen säikäyttää, mutta ja se kieltämättä toimi, mutta en ainakaan huutanut. Miten niin en voi käyttää? No mihin muualle mä sitten tämän mukaan tunge? Mitä helvettiä? I see a slot in the middle here. No tunge tämä sinne. I can't use that here. No fuck you sitten, kun et tee yhteistyötä. Onko se nähnyt slottia missään täällä? Onko? En mun mielestä. Katsotaas. Halo? Ah, niin sä oot... Mä en edes älynyt tsekata tätä huonetta. Minkä helvetin takia? No moro tyttö. Mulla on se wooden cow sulle. Did you see the caretaker? Christ's sake, that was the caretaker? He tried to kill me. You shouldn't have gone in the cellar. He's really angry now. I'm scared, and my dog's nowhere to be found. I'd like to have him with me. You could have warned me. I only went to the cellar to get your stupid cow. Sorry, here's that key I promised. Key to the back door. The caretaker seems close to your father. Yes, he watches over Joseph. I don't know why. You never told the authorities about this? The caretaker can disappear into the shadows. How do you catch something so elusive? The cops can't do anything about the curse, and they wouldn't understand anyway. Can you just leave the mansion? If only it was that simple. I have to get to the bottom of this. Anything else I should know? If you go into the woods, be sure to stay on the path. There's tons of traps in the tall grass. Mr. Daedalus set them to catch animals. Okay. Toivottavasti sun koiras ei ole mennyt niihin. Okei, okay, key to the back door. Entäs osaako se kertoa mulle tästä? No, avain on sen tähän normaalin näköön ja se ei yritä syödä mua tai mitä. Miksi sä tykkäät pelleistä näin paljon? Mikä takia tää maalaus heiluu? Kato, se liikkuu ihan, se fucking liikkuu. Mitä? Ai. Me tarvitaan tätä? Selvä. Miksi sä aikaisemmin ottanut sitä? No se on varmaan jotain decipherimistä varten, että me laitetaan jonkun jutun päälle, tiedättekö te, ja se sitten kertoo meille.
että mitä tehdä. Mitä tää maalaus täällä kylppärissä tekee? Jos on slime liquid at the bottom of this rusted bath, joo, okei. Se haisee paskalle. Joku on paskonut sinne saakelin kylpyammeeseen. Silloin kato varmaan tilanne on ollut se, että silloin se on halunnut mennä paskalle, mutta sillä on ollut ihan jäätävä stondis, niin se ei ole voinut istua pöntölle, koska jos se pasko on, niin sitten se niin kuin kusee pitkin lattioita, niin lopulta se miettii, että ei hitto, pitää mennä tuonne kylpyammeeseen makaamaan ja hoitaa kaikki kerralla siellä. Kusi hätä ja paska hätä ja med stondis, niin se on katastrofi. Luojan kiitos, on käynyt vessassa. Vittu mä sanon, perkele! Okei, otas nyt. Mietitäs nyt, mitä helvettiä me ollaan tekemässä. Meillä on se backdoor key, mutta mä en usko, että meidän kannattaa tätä vielä poistua. Ja jos me menee jodekin mettään, niin mun sydän ei sitä saatana kestä tässä sessiossa enää. Mutta mä sain just idean. Me voidaan käyttää varmaan sitä Macbeth-juttua tähän. En voi käyttää niinpä tietenkin. Eli tällä hetkellä meidän seuraava missio olisi löytää tolle levylle se sopiva paikka. Stop at 8. Onko se... Ei hetkinen! Ei nyt! Mitä mä sain tabletin, hä? Leijonatabletti ja sit meillä on vaakatabletti. Onks noi horo... Eiks leijona horoskooppi kans? Okei. No hyvä, me tehtiin jotain oikein. Mitä? Mun mielestä tähän me ei käytetä mitään. Varmistetaan vielä, mitä täällä on. Täällä on se takaovi, eiks vaan? Ai. Joo, just tätä mä kaipasin. Pistetään headsetin tähän. No niin. Jäbällä on silmää näille pienille yksityiskohille, vai mitä? Sä oot semmonen tyyppi se. Joo. No toi on varmasti se takaovi. Ja hyvä, tää mistä muuttui normaaliksi. Okei, mä en halua dealata tän asian kanssa. Enää mä menen lyömään savein tulille ihan vaan, että mun ei tarvi kattoo tota koko silmäepisodia uudestaan. Tää on pelottavin, vammasin, ärsyttävin ja ihon alle menevin kartano, missä mä olen ikinä missään pelissä ollut. Toivottavasti viihdyitte, minä en viihtynyt. Ja nähdään ensi videoiden parissa. Mun pitää hakea pyyhe ja pyyhkiä itteni puhtaaksi. Moro!